Joo, mehän kuljetetaan käytännössä ihan mitään vaan, että meillä ei ole mitään oikeastaan rajaa sinne, mitä voitaisiin kuljettaa. Että tietenkin autossa tulee jossain vasta painorajat vastaan, mutta ihan lavatavarasta, rullakkatavarasta. Sitten meillä tietenkin on nämä kylkiä aukeavat autot, niin me voidaan ottaa vaikka esimerkiksi 6 metrin putkinippua kyytiin ja ei käytännössä ole mitään, mitä emme voisi kuljettaa. Että niin kuin sanotaan, niin soitto riittää. Kuorma-autojahan meillä on 10 kappaletta, jos en nyt ihan väärin muista tälleen niin kuin kuskin muistilla. Ja sitten näistä autojen ominaisuuksista, kun näitä autoja katselee, niin meillä on suurin osa on, sanotaan kaikki lähestulkoon kylkiaukeavia, joka antaa tietysti sen mahdollisuuden sitten siihen lastaukseen ja purkamiseen. Eli meillä on eri vaihtoehtoja siihen, että kuinka se vastaanottavassa päässä joko lastataan tai puretaan. Että käytännössä voisi sanoa näin, että tavara liikkuu silloin aika lailla sutjakkaasti. Joo, meillä tällä hetkellä ajetaan 10 reittiä ja ihan ympäri maakuntaa mennään. Saarijärvi, Karstula, 2 kertaa viikossa käydään Mänttä Vilppulassa, myös Keurulla käydään. Sitten ajetaan ristiin rastiin keskustaa koko Keski-Suomen alueelle.